Ja oikein hyvää toista adventtipäivää, arvoisat katselijat. Ajattelin, että mikä olisi parempi peli tähän, kun kynttilät alkavat jo lämmittämään. Kaksi kynttilää palaa tänä päivänä, niin mikä olisikaan parempi peli kuin peli, missä kaksi ihmistä pitää toisensa kädessä. Eli tänään pelataan Everybody's Gone to the Rapture -peliä, missä mun ei taaskaan yhtään mitään on joku monen peli. Tää on, mulla on joku semmonen muistikuva, että saattaisi olla vähän joku tunnetumpi peli, mutta en kyllä yhtään tiedä. Mut katsotaan tässä, kun toi latautuu, että mitä tapahtuu. This is Dr. Catherine Collins. I don't know if anyone will ever hear this. It's all over. I'm the only one left. Ainakin hieno art style näyttäisi olevan. Ainakin tässä kutskenessa. The Chinese Room presents. Tämä vaikuttaa... Ensivaikutelma on kyllä aika hieno tästä pelistä. Everybody's gone to the rapture. Oho, sit päästiin ilmeisesti peligrafiikkaan. En pysty ainakaan vielä mitenkään katselemaan ympärille tai mitta. Nyt mä pystyn. Tämäpä on mielenkiintoisen näköinen. En pysty mitään muuta kuin en pystyisi juoksemaan tai mitään. Pyyre. En pysty näemään nää omia jalkoni, eikä vissiin mulle ole varjokaan. Okei, okay, mä oon vaan tämmönen kummitus. Ovi auki. Mä kyllä, mua vähän pelottaa, että totessa se on kauhunkampen tekemistä. I'm going to continue to broadcast for as long as I am able. If I'm right, you should be able to pick up the signal right across the valley. The event has left markers. We don't understand it yet, but we're going to keep working to try and understand it. You can use them to find what you're looking for. The answers, they're all here. The answers are in the light. Valossa on... Sattu, ei vitsi, että tuota numeroa. Numeroista tulee aina vaan mieleen se PT-demo, kun sä oot radiostunut niin numeroita. Mä toivon, että ei ole tässä pelissä ei ole mitään tekemistä kauhun kanssa, mutta en kyllä yhtään tiedä, mitä tässä pelissä, niin kuin, mikä tämä peli niin kuin, tarkoitus on. Mutta ainakin hienon näköinen peli tämä on. Voi nyt tärähti ohjaan. Mitä se tarkoittaa? Kuuluu edelleen jotain ääniä. Oh, hello! This is a special announcement by the Emergency Measures Committee. This is a... Mitä mä teen? This is a special announcement by the Emergency Measures Committee. Due to exceptional circumstances, radio and television in this area has been brought under the control of the EMC as per the Crisis Preparedness and Action Bill of 1982. Keep your radio and television on at all times. Stay indoors and avoid contact with other people. Do not attempt to telephone outside your local area. Do not panic and remain civil and calm. Stay tuned to this station for updates. Onkohan täällä joku zombi-juttu tapahtunut? Se semmonen niinku fiilis mut tällä hetkellä on. Mut okei, mä pystyisin niinku tossa äsken kelaamaan sitä taaksepäin niinku liipasimista. Semmosta pystyisit ilmeisesti tekemään. Onks kuiset kuuluu tuulen suhahdus? Autossa ei ole mitään, me pitää varmaan mennä tonne sähkömuuntajageneraattorille. Mut tää on aika rauhallinen, rauhaisen oonen peli. Ainakin tällä hetkellä. En tosiaan, mulla on pikku semmonen kutina, että tästä saattais tulla jotain... Voi mitä? Kallista. I'm trying to do my job. You two will be the only staff on site for this rotation. I'm just saying, if the main gate's power fails, then there's no way in or out of the observatory. That's why there are backup generators. Jesus, why the hell are we even discussing this?
Just don't you come running to me if you get locked in. If we get locked in, we won't be able to come running to you, will we? You let us worry about the clever stuff, and you can concentrate on sweeping up leaves and changing light bulbs. Happy? Now piss off. Arsehole. That was unnecessary. Just because you're angry with me doesn't mean you have to take it out on everyone else. Kate, can we just talk about this? No, Steven, I'm done. I just want to get out of this place, and tonight is our best chance of doing that. You prep the arrays, I'm heading up to Tower 6. Kate. I love you. Oho, tulihan se sieltä suoraan. Yeah, I know that. Come on, let's get started. Okay, mitäköhän ihmettä tässä niin kuin nyt oikein. Mutta ilmeisesti se on se Kate, mikä kuultiin radiossa siinä alussakin puhuu vaan, mutta tosiaan answer is in the light, tai mitä se sanoi siinä radiossa, joka ilmeisesti tohon viittas kait. Nyt tuli tallennuskin, eli mennään oikein se suuntaan, jee! Tai onkohan tämmönen niin sanotusti kevelysimulaattori peli, että tää sit tapahtuu tai mitä ihmettä. Mitä ihmettä, kuka sä? Sä oot suojelius Harry Potterista. They are coming. They are coming. Jeremy! Hei, Jeremy! Jeremias, odota minua. Jeremy! Wait. No. Mihin se meni? Ilmeisesti se johdattaa meitä. Seurataan Jeremy. Siellä se odottaa meitä kivasti. Ja mä tuun, Jeremy. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää. Niin Dis on tässä. Uu, moi! Tuliko sä antaa mun halin? Sit sä menet tonne. Onko sä jotain, mitä sä haltet? I suppose from that we can assume that they really are serious about this whole quarantine thing. If Mrs. Boughton wandered off that way before they closed the road, I suspect we'll never find her. Not until this whole thing blows over. Well, it's more than a little odd. I mean, this is Yorton, for goodness sake. There was no need for them to be so rude. Well, if they are so concerned that they are willing to close off the roads, I suspect they would argue that there is every need. What is certain is that for the time being, none of us are going anywhere. But he had a rifle, a soldier with a rifle, in Shropshire. The world's gone stark raving mad. I've a good mind to write to my MP. You do that, Barb, and I'll personally deliver it for you, once this blockade is removed anyway. Come on, Barb. I can't spend all day chasing pensioners around the valley. The surgery won't open itself. I need to grab some paracetamol when we get back as well. Fucking headache all of a sudden. Okay, siinä taas jotain tyyppiä, jota mä en oikeasemmin nähnyt. Siellä on Jeremy taas. Jeremia mä seuran. Jeremy tietää, mitä mä teen. Harvoin tässä pelissä ei voi juosta. Mä veikkaan, että se on vähän tämän tarkoituskin, että jos on tämmönen maisemin ihailupeliä. Tämmönen kiva tarinapeli. Mä tykkään tämmöisistä pelistä kyllä. Niin kuin moni on niin kuin sitä mieltä, että tällaiset pelit ei ole oikeita pelejä, vaan nämä on jotain ihme niin kuin kävelysimulaattoreja. Mutta niin kuin siis mä niin kuin tykkään näistä. If you can hear this, you need to shut down the optical array. It's using the observatory as a conduit to reach us, and it started spreading its range beyond the valley. Kate, we can't afford to let it do that. It's getting stronger. I'm going to call Clive back, and I'm going to force him to order the strike. I just don't see what other choice we have. God knows Clive, can you hear me? We need help. Who are you? Jesus, get off the phone! It's in the phones. Mitäköhän tässä maailmassa oikein tapahtunut? Siis, onko se joku zombi, joku ihme, outo entiteetti, mikä se on suomeksi, entity, niin kuin puhelinlankoi pitkin menee, tappaa ihmisiä, vai niin kuin, mitäköhän tämä? Siis niin kuin, mä oon kiinnostunut nyt tietämään, että niin kuin, mitä tämä on tapahtunut, koska niin tämä näyttää tosi rauhalliselta paikalta, tällaisen niin kuin rauhalliselta peliltä, mutta en mä sit tiiä. Don't be so hard on yourself. We've all had rejections. You haven't. Come on. We'll look at the figures, tighten up the data, and resubmit. Your core idea is sound. You just got the number slightly wrong. Don't patronize me. I'm not patronizing you. I think you are a brilliant man, Dr. Appleton. Listen.
I'm here, right? We're together, you and me. The alignment event tomorrow. It's yours, okay? You saw the opportunity, you ran the numbers. Even if they can't see it, I'm proud of you. Is that supposed to make me feel better? See you then. Look on the bright side, around here. You're a hero. Prodigal son returns, right? I'm surprised I haven't erected a statue in your honor yet. Oh, you can laugh all you want. But I'll bet the parish council have a subcommittee working on that right now. Mahdanko me koskaan nähdä ton Katen ja Stevenin noita kasvoilla? Onko koko tarina niinku tollattiin menossa? Tämä on myös jossain tämmöisessä kivassa maalaisbrittiläisessä kylässä. Vitsi, mun tekisi mieli asua täällä. Vaikka mä oon niinku aika kaupunki-ihminen ja en tykkää siellä niinku maalla asua. Mut siis tää näyttää oikeesti semmosen niinku tosi viihtyiseltä alueelta. Musiikki, soundtrackikin on tosi hyvän olosta. Ai, Jeremy tuli mun seuraamaan mua. Sä menet sinne, mikä valo? Oliko se Jeremy tuolla ja sit se vaan Jeremy tuli mun taakse vai? No, seurataan Jeremiä. Jeremy tietää minne mennään. Yafton Stores. Oh yeah, and here's a postbox, yeah. Last collection time Monday to Friday, 5:30 p.m. Mitä Jeremy? Mikä? Onko täällä jotain? Shop closed, sorry day. Mä pääsin sen. Do not attempt to leave, you will be detained. Do not attempt to telephone outside your local area. Puhelimessa on kyllä jotain, mutta niinku... Sen pitää kääntää, okei. Okay. I saw you doing that. Get away from me. Don't come near me. This is people's property. You're scaring them. It's all over the village. It's got into everything. It's so fast. What are you talking about? It's traveling down the wires. Dear God, man, you've lost your mind. Where is Kate? What have you done with her? Don't you understand? It's breaching the quarantine and adapting. Give me that bloody can. Hand it over, Appleton. Look, get off. No, it's not stopping. You weedy little shit. It's mine. Give me the can. Give me the can. I need it. Grow up! Fuck. Oh, God, no. Starting to manifest itself everywhere. Stephen, come back! Oh, Christ! Okay. Saatiin taas vähän lisää. Tai no ei saatu oikeastaan tietää mitään, mutta tiedetään ainakin, että se on aika vaarallinen juttu sit ilmeisesti, mikä tää... Mä oon kun oikeesti ihan... Mä en muista, koska mä oon viimeksi ollut näin kiinnostunut tietämään jotain jostain asiasta. Siis kun tääkin peli on semmonen, niin kuin, että mä en tiedä tästä pelistä yhtään mitään. Siis niin kuin yleensä, jos mä oon pelannut jotain vaikka jotain niin kuin ihan sama mitä tarinapelejä, niin ne on ollut sellaisia, että pitäis mun taas kääntää. Ne on ollut sellaisia, että mä oon kuitenkin tiennyt jotain niin kuin vähän, että mikä niin kuin se pelin niin kuin joku idea on. Mut siis tää on semmonen peli, mistä mulla ei oo mitään hajua, mitä tässä tapahtuu. Ei siis oikeesti yhtään mitään. Mä oon joskus tän nimen kuullut, tän Everybody's Gone to Rapture. Mä en ollenkaan muista, onko se sanonut hyviä arvostelua vai eikö se sanonut hyviä arvostelua. Mut mä en ollenkaan yhtään tiedä. Mä tiedän ainoasta pelistä sen tän nimen. Mut en sit niinku tiedä sen enempää. Mitä on tosi outoa. Varsinkin niinku tällaiselle tarinapelille, koska mä niinku tykkään tämmöisistä peleistä tosi paljon. Ja sit kun niinku on joku tämmönen peli, mistä mä en oo ollenkaan tietoinen, niinku, että mitä on tapahtunut. Siis niinku, onks se niinku, pitääks mun siellä sillä olevaa palvelua jotain tehdä, koska sun pitää seurata. Mut sit sä menet takas varmaan sinne sillalle ja mun pitää varmaan sulle jotain tehdä vai? No mihin sä niinku, mitä sä teet? Jeremy! Mikä sinä jee? Onks siinä sillalla jotain, mitä mun pitää tehdä? Vai mitä sä haluat ennen suhteen? Jeremy! Jeremy, vai teetkö sä vaan mulle tommosia jekkuja, että sä lentäit ympäri ämpäriä? Jotain.
Mielenkiintoista. Mun tekisi mieli saada tietää, mitä tässä tapahtuu niin kuin ennen kuin mä lopetankin tämän osan. Eikä, en varmaan mitä mä tuonne ylös sitten vaan. Mutta toivottavasti tosiaan saadaan tietää, mitä tässä niin kuin vähän, että mitä tässä tapahtuu ennen kuin tasa pitää lopettaa, koska se mua kiinnostaa. Juu, moi Jeremy, mä en nyt seurassa enää takaisin sinne sillalle, koska siellä ei varmaan mitään ole, koska sä kuitenkin yritit näyttää mua tänne. Onko se hautausmaa? Ei ole sentään. Mä katsoin, tuossa on hautausmaa. Tänne sä jotain näytit, että niinku... Se on niinku... Voiko sä tulla tien tänne päin, voiko se tänne, mihin sä mua näytit? Jeremy, tuu takaisin. Mutta sit sä... Pakko sä sillä olisit jotain olla? No katon, kun Jeremy tuli nyt tänne, että mitä tää sit on. Tuleeko se niinku... Jos tuo tänne. Chink. Se tuu niinku tähän näin. Mut sit sä menet lennät takas sinne sillalle vai? Pitäis mun nyt niinku kääntää tätä? Ei pidä kääntää. Mä heilun tätä ohjelta käsissä, niin mitä ei tapahdu. Mitään nappulosta kai ei tapahdu mitään. Pitää mennäks mä sit sisällä tuonne taloon? Varmaan. Oo! Oh. Kuulen ääniä, mistä en saa selvää kuitenkaan. Tää on kyllä vähän kammottavaa olla tämmöisessä talossa. Mä tiedän, en mä kyllä ihan välttämättä usko, että mitään pahaa tapahtuisi, mut Jeremy odottelee nyt tuolla ulkona. Olisiko mun tuolla pallolla pitänyt kääntää jotain, mä ainakin koitin, mut ei se ainakaan siinä niinku näyttänyt mitään. Mut oi, nyt takaa käymään peli synkemmäksi ilmeisesti. Jotain, onks tää nyt sit se monsteri, joka puhelimen kautta menee. No. Pitäis mun sille tuolle pallolle jotain tehdä, mikä tossa on? Pysyks mä sille tekemään jotain? Dup. Syön sinut. Okei, nyt se näyttää. No. Menes nyt ohjaan. Ojaan! Ja tuohan sit tonne suuntaan, aha! Okei, mä en ihan tarkkaan tiedä, mitä tuo ohjaamme heiluttelu oikein toimii. Ei ole monia ihmisiä liikkuvat nyt. Mä olin Dr. Wade. Listen, Frank. Mä en tiedä, mitä on tapahtunut, mutta sinun Steven näyttää, että hän on vastuullinen. Mä reckon he is. He said, Kate's still up at the observatory, but the gates are locked. Frank. There's going to be a rescue soon, I'm sure of it. They'll send planes or something. Well, they'll send planes, all right. This pattern of his, we're in the center of it. Which means if they intend to stop it, we're right in the firing line. Ok. Se on taas kuulla vähän dialogia. Tuo pallo ei varmaan tee mitään sen ihmeessä, vaan missä Jeremy on? Jeremy! Siellä on Jeremy, miksi takas sen sillalle? Onko se nyt sillalla se pallo oikeesti jotain, mitä mun pitää tehdä? Vai niinku, mihin mun pitäisi mennä? No mennään nopeasti tuonne sillalle sitten kävelemään hitaasti. Joku nyt Jeremy näyttää tonne suuntaan, okei. Okay. Oliko muuten Jeremy toi äskeinen tyyppi, joka tuolla talossa oli? Saatto olla. Mut siellä onkin nyt se Jeremy jäi sinne, mitä tarvitaan. Nalle on siellä! Nalle, mitä? Kuka on jättänyt Nallen tänne? Voi ei, pikkupuhi. Pikkupuhi on jätetty sinne yksin itkemään. Sanokohan me, tapahtuuko tässä sitten jotain jännää pian, koska tuolla oli jo vähän niinku foreshadowingia, että oli se verinen tai verinen amme. Mä en tiedä, olisiko mun pitänyt tonne mennä tonne sisään, mutta mun mielestä Jeremy lähti kyllä tänne suuntaan liikkeelle. Mun näkemyksen mukaan, ja mä nyt ihan viitti lähteä random paikko. Ui. Well, loaves and fishes we can manage, Father, but garden design is a little bit... Might I have a word? Mrs. Boyles, of course. Meg, will you excuse us, please? I'll see you back at Charlie's later. Cheerio, Wendy. I was speaking to Barbara. She said there were some irregularities about Mary's morphine. Good grief. I mean, those are private medical records. Barbara should know better than to be discussing that sort of thing with you. If Dr. Wade finds out, he'll have no choice but to suspend her. Damn it, Wendy! Your brother is grieving.
Mary was sick for a long time, and I'm glad it's over for her. Go and support Frank. He needs you now. God knows what you did. He sees. I just pray he can overlook Mary's weakness, but you, a man of the cloth, if you have an issue with... bring shame on this parish. If you have an issue with me, I suggest you write to the Bishop of the Diocese. I have parishioners to attend to. Excuse me. Okei, ilmeisesti Jeremy on joku pappi tai joku. Kuka täällä on? Mitäs tuossa lukee tuossa näissä lapuissa? Raffle, could you number be up? You're a winner! Take it away! Ja sama. Se meni se kummitusjeremi. Mä en tiedä, onko se kummitusjeremi ja toi Jeremy sama Jeremy vai onko se joku se Jeremy henki tai jotain. Mutta ainakin tänne suuntaan se meni se... Meni se valo pallo. Valo Jeremy. Siellä se vielä valo Jeremy menee taas. Onko se tulossa taas tänne näyttämään mulle vai... Mä en kyllä nyt sit taas yhtään ymmärrä. Onko tää niinku tällaista, että mä niinku ikään kuin kiertän tätä kaupunkia? Ja sit tää kaupungissa niinku... Sellain saadaan niinku tietää, että mitä täällä tapahtuu. Sit on valopallo joku näyttää. Niinku, että missä on semmosia paikkoja, missä me ei olla vielä oltu. Niinku... Ihmettelemässä. Saattaa olla semmonenkin peli. Katsotaan mennä nyt jonnekin satunnaiseen suuntaan vaan ja... Kun siis täällä on näitä avonaisia, niin kun se tuntuu sieltä, että tää on ihan jäädästä tutkittavaa, niin mulla on vähän semmonen fiilis, että taisi sellainen, että yritän tietää, mitä täällä kaupungilla on tapahtunut. Sellaista, että kierretään ympäri ämpäri tätä paikkaa, koska niin tää just aktivoitu tämmösiä juttuja. So there's no way in or out of the valley. They're obviously serious about this flu thing. Phil doesn't think it's flu at all. He said he's been practicing medicine for 30 years and he's seen plenty of flu and he said this doesn't feel right at all. Well, there's nothing of any use on the radio. Sorry, I'm late, everyone. Have you started? Yes, but to be honest, there's not really that much to discuss. This quarantine is in place. There's roadblocks and everything. No one really seems to know anything, but people are definitely missing. More of them too, not just a couple of old biddies. No one's seen the Sullivans since yesterday, and the house is just sitting there unlocked. I just got back from the farm. All of Frank's cows died in the night. He's devastated. Poor man. Hasn't he had enough for one year? First Mary and now this. Well, if no one's coming in to sort this mess out, we're just going to have to do it ourselves. Barbara, get Phil to do a stock take on medication. Jeremy, put the word out for people to congregate at the village hall. It's best we get everyone in one place for the time being. Good. I'll organize supplies. We'll have a lot of hungry mouths to feed. There's plenty at the depot, but... Well, let's start with what's here in the village. I'll draw up a rota. Charlie, you help me with that? Anything for you, Meg. I'll head out into the valley and scoop up the isolated families and check in with Lizzie Graves at the camp. Has anyone seen or heard anything from Stephen Appleton or his wife? Okei, musta tuntuu nyt, kun mä sain tajuttu vähän, mikä tässä pelin ideana on. Eli mä oon aika varma nyt, että tää on semmoinen, että kerrallaan ympäri tätä kylää ja aktivoidaan sitten näitä keskustelun päätkiä ja yritetään saada selville, mitä täällä oikein tapahtunut. Niin lopetan osa tähän. Tosiaan pahoiteltavasti oli ehkä joillekin vähän tylsempi osa, mutta itse ainakin tykkäsin tästä vähän tämmöiseen adventtisunnuntaihin vähän tämmöinen rauhallisempi peli. Mutta ensi osassa huomenna tulee kyllä varmasti jotain actionin täyteisempää. Mulla on itse asiassa peli jo mielessä, mitä voisi siihen testailla. Joten tulkaa mukaan huomenna ja kertokaa myös kommenteissa, mitä tykkäätte tällaisesta peleistä, koska niinku... Moni sanoo just, että niinku tällaista semmosia kävelysimulaattoreita, että näitä pitäisi edes luokitella peleiksi tai mitään tämmöistä. Mutta siis mun mielestä näillä on paikkansa kanssa ja mä tykkään tämmöisistä peleistä, että niinku kaiken ei tarvitse olla semmoista action-packed peliä. Ja niinku siis itse tykkään tarinapeleistä tosi paljon. Ja kerro esimerkiksi kommentissa, mikä teidän mielipiteet on tämän tyylisistä peleistä ja tarinapeleistä ylipäätänsä. Mutta kiitokset katsoja, tulkaa mukaan huomenna, kun mennään pelaamaan jotain vähän vauhdikkaampaa peliä, ja ensi kertaan se on, tai ensi kertaan huomiseen se on, moi moi!